No niin, terve kaikki YouTuben katselijat. Nyt olisi tarkoitus jatkaa siitä, mihinkä viimeksi jäätiin. Eli lähdetään tekemään tuota heittotason runkoa valmiiksi ja katsotaan, mihinkä tässä jaksossa päästään. Tervetuloa kattelemaan. No joo, pieni välitsekki, eli on nää etureunan reunalistat laitettu ja nyt mä lähden tekemään sitten tänne sitä poikittaista ja tämähän kaartuu tää laita. Niin mä teen sen tämmöstä 40x40 profiilista. Ja jotta tää taipuu, niin tähän pitää tehdä sitten viiltoja, että tää pääsee taipumaan. Niin mä teen nyt eka 10 sentin välein viillot ja katsotaan riittääkö se siihen taipumiseen. Ja tihennetään sitten vähän, jos siihen tarvii enemmän. Ja sen verran enemmän tulee tohon sitä leikkausvoimaa, kun se niinku makaa niitin päällä. Että tämmösiä 4,8x12 rosteriniittejä vaihdetaan näihin nyt tossa vaiheessa, koska alumiini voi ruveta antaa periksi, kun siihen tulee sen verran kuormia sitten. Nää on eri asia, nää lattianomat, että noissa kun on alumiininiitti, niin se pitää vaan niinku periaatteessa sen niinku paikallaan näin niinku sivuttaissuunnassa, että se ei samalla lailla leikkaa kuin silloin, jos se pitää niinku kyljestään kiinni. Eli rosteriniitti kannattaa siihen vaiheeseen laittaa. Mä lähden tosta viillottamaan noita ja katsotaan, miten saadaan passaamaan. Seuraavaan päivään. Joo, tähän vielä esimerkiksi väliin, että kuinka tämä nyt sitten taipuu. Eli nyt sen pitäisi taipua, kun siinä on nuo lovet, niin aika paljon se taipuu, mutta jos se ei taivu tarpeeksi, niin tehdään tiheämpää. Jees. No niin. Siellä olisi nyt eka puoli vähän niinku tehtynä, eli tuo reunalista ja sitten tää reunalista. Tää on niinku aika monella niitillä sieltä kiinni, eli juuri niin kuin sanoin tuossa aikaisemminkin, eli noille niiteille tulee voimakkaasti leikkausta, niin sen vuoksi ne pitää olla hyvin kiinni. Tästä vaan seuraavaan pätkään. No niin, eli tuo toinen puoli pitäisi nyt sitten tehdä samanlaiseksi. Eli muutamaa kohtaa jouduin vähän tiivistämään. Noita aukasin vähän turhankin paljon, koska tota kylkeä sai vähän oijottua. Siinä oli sellainen pieni mutka tossa. Sitä vähän annoin hellyyttä, niin se meni siitä paremmaksi. Aika hyvän tuntunen systeemi tämä näin. Ei nämä yksinänsä kyllä. Ja sitten kun tähän tulee kuitenkin levy päälle, niin nämä kaikki ottaa sitä kuormaa vastaan. Vähän turha iso tästä heittotasosta tuli, tai tästä etutasosta, mutta koska mä haluan, että tässä olisi mahdollisimman paljon tuota laitaa tuolla takana, niin se on pakko sitten tehdä vähän isompi. Mutta jos johonkin menee vaikka johonkin kirkkaaseen veteen oikein matalaa, jotain vaikka Vaasaa nahventa kalastaa tällä, niin onhan se kiva sitten tossa seistä ja sitten pystyy kattelemaan kiviä siitä, että en tiedä. Saa nähdä. Jännä etupaino, niin se voi olla kyllä yksin, jos on täällä keulassa seisoma sitten. Sitten ainakin olisi hyvä olla se perämoottori siellä. Tämmösiä pohdintoja, kaiken näköistä. Ei muuta kuin tekemään seuraava palikka. Elikkä seuraavaksi tehdään tähän tommonen samanlainen. Jees. No niin, nyt on saatu se toinen puolikin taikinoutua. Siinä oli vähän pientä haastetta, että sen sai oikein hyvin tuohon. Tai hyvin. Nää on ihan hauskoja nämä vanhat pusterit, kun nää ei oo nää ei pidä nää mitat niinku paikkaansa. Että niinku kylkien pituus, leveys, pokkaukset, kaikki on niinku vähän siellä päin. Että se on ihan hauska vaikka nää on niin hyviä veneitä, mutta sitten niinku kuitenkaan eivät niinku tehty niinku ihan niinku millilleen päällä. Mutta nyt sitten vähän niinku jännitetään, että sopiiko tähän ne hyvin sitten ne poikittaa sit hyvin, että tästä lähdetään jatkaa, niin
tehdään tähän nyt ensimmäisenä tää tehdään sitä neliöputkesta tähän etureuna ja sitten ruvetaan katsoa vähän laatikoiden kanssa, että mihinkä tulee seuraava ynnä muuta. Mutta siitä eteenpäin jatketaan. No niin, nyt olisi etutaso vähän niinku tossa mallissa. Eli tän neliputken laiton tähän. Se on täältä reunoista kiinni, täältä pystyosasta. Tuohon voisi laittaa vielä yhden niitin. Sitten se on täältä kiinni ja sitten se tukeutuu vielä noihin kahteen pystyyn. Eli koska tää niinku, miksi tein näinkin jykevän, niin on ehkä se, että tähän varmaan tulee istumaan, niin kuin jos on kaveri mukana, tai tuleekin istumaan se kaveri tässä ja seisomaan ja hyppimään ja haavittamaan ja tekee kaikkea, niin on hyvä olla sitten sellainen, että siihen uskaltaa mennä sillä vauhdilla. Sitten kun tuollainen nimeltä mainitsematon 130 kiloinen siihen hyppää ja vähän kankeena, niin se voi olla, että se antautuu, jos ei sitä tee hyvin. Niin on käynyt noille penkille muutamalle. Toki omaskin käytös, mutta näin se on ollut. Siihen pitäisi nyt sitten, mä ostin Julasta tämmösiä laatikoita. Ihan varastolaatikoita. En oo ikään tehnyt laatikoita. Mutta nyt pitää lähteä virittelemään niinku tolleettiis. Eli tehdään siihen reunat ja toi on nyt jo sen verran iso laatikko, että tästä penkistäkin pitää vähän ottaa pala pois, kun se pitää saada niin kuin näin. Eli se eka laatikko lähtee heti tästä näin. Niin se tehdään niin kuin mä otan tosta kiva sotku alumiinin pala. Eli tällainen nelikulma. Niin se laitetaan niin kuin tähän kylkeen kiinni. Justa näin. Ja sitten toi laatikko tulee. Laatikko tulee niinku näin. Ja sitten mulla olisi ajatuksena, että kun sen näin tekee, niin se mahdollinen vesi, joka tulee, niin se menee tässä laatikon ja tämän profiilin välistä pois. Ja silloin tää laatikko pysyisi suhteellisen kuivana. Toki sinne aina kondensoituu ja tekee kaikkea muuta. Mutta niinku pääasiassa, jos tulee paljon vettä vaikka reissulla, niin se ei ihan lainehdi. Semmosella ajatuksella. Eli nyt pitäisi mitottaa tää laatikko tähän näin ja tämän laatikon mukaan tehdä sitten seuraava tämmönen poikittainen. Ja sitten tuo keulalle oli sen verran tilaa, että ei viitti tyhjäksikään jättää. Tehdään toinenkin laatikko. Eli pari tommosta laatikkoa tohon noin. Tää oli muistaakseni, katsotaan se. Lukiko tää? Joo, täällä luki. Tää oli 40 litraa. Jätin kanne kauppaan, en tehnyt mitään. Ja tää pienempi on 15,5 litraa. Sitten kyllä tännekin jotain viehepakkeja varmaan mahtuu. Kattoon. Tai sitten tänne heittää jotain sitä randomikamaa ja käyttää jotain isompaa vieheille. Eihän täällä tarvi mitään sammuttimia, mutta joku ankkuri-melasysteemit. No ei ne melaa tonne mene, mutta ankkuri nyt voisi olla tuolla jotain semmoista ensiapupakkaa. Mut tästä lähdetään tekemään tota. No niin, nyt on eka laatikko tähän saatu vähän niinku soviteltua. Eli penkkiin tein tommosen kolon ja sieltä vähän tuolla kirveellä
Niin naurattaa ittiäkin tuo kirveellä. Se nyt sattuu olemaan aivan muusta syystä tuossa noin. Niin mä eka rälläkällä tein siihen viillot ja sit annoin sille vähän kirvestä. Nyt tosiaan tää menee tähän niin aika kiltisti. Elikkä nyt jos me tehdään tähän se kaulus, niin se jää sen päälle sitten makaamaan. Kyllä. Näillä pitää lähteä eteenpäin. Nämä pitää kyllä irrotella. Nämä liparehet tästä, mutta eiköhän siitä hyvä tuu. Katsotaan, mitä tulee. Taas menty loikkien eteenpäin, eli nyt on eka laatikon tää reunusta valmis. Mä en tiedä missä vaiheessa mä viimeksi on kuvannut. Tää tuli asennettua, sille tuli asennettua kengät sinne, eli tästä vanhan penkin päältä tulee kengät. Niin molemmin puolin tullakin. Niin se on jo aika tukeva. Sitten nämä laatikon reunat tein tällä lailla, että nämä sivut tuli kulmaprofiilista vähän ehkä kevyempää, tää nelikulmainen neliskanttinen profiili ja aika jäykkää kuitenkin sekin on ja aika lyhyt jänneväli. Ja sitten sinne sisäpuolelle tulee toinen lista kiinni, eli niin kuin näin. Se on parilla popniitillä kiinni sieltä. Siihen voisi keskelle ehkä vielä yhden laittaa. Niin. Näin. Eli tämmöiset reunustat, sitten on tuo laatikko, niin se laatikko menee siihen. Ei ei paljon toistaan. Noin ja noin. Ja se on siellä. Tosiaan tää on aika kuiva tulee tästä laatikosta, koska ei se vesi pääse tän reunan yli, kun tänne jää tämmönen käyntiväli kuitenkin. No en tiedä tuolta. No sen näkee sitten, mutta eipä sillä nyt oo mitään niin suurta merkitystä. Onhan se nyt aina kiva, että laatikko olisi kuiva, mutta ei se nyt mikään elinehto näihin kuviin. Jatketaan. Tehdään seuraavaksi. No siellä on kirveskin mukana. Tätä on tarvittu yllättävän paljon tässä projektissa. Siellä on kirveskin mukana. Tehdään tää etulaatikko tähän nyt seuraavaksi. Niin, kaikki menee päin helvettiin. Eli tähän näin. Let's go. Howdy ho. Siinä ne nyt ois. Molemmat sijassaan. Toimiikohan tämä edes tällä lailla, kun mä oon ajatellut. Että ne on ihan peräkkäin. En tiedä. Sen näkee sitten. Tämmöset näistä nyt tuli. Katsotaan minkälaisesti ne vörkkii siinä. Tästä näin jatkamahan sitten seuraavalla kertaa. Voin mä nyt näyttää, että tää on tämmönen, mitä täältä piti ottaa pois. Tässä tuli ihan tiivis. Penkistä pala pois ja sieltä fillingit sitten pois. Että kirves on tietenkin hyvä ystävämme. Ja täällä on nää reunat tehty kans ja pitäis olla ihan hyvä. Katsotaan nyt. Tuleeko hyvä vai huono?
No niin, täällä ollaan taas. Pieni tauko oli tässä rakentelussa ynnä muuta, mutta ei anneta se haitata. Eli ollaan jääty tähän vaiheeseen, niin kuin varmaan viime videolla nähtykin. Ja agendalla on ollut tässä viime öinä valvottanut tämä poikkirauta, eli tää on vaan täältä päistään nyt kiinni popareilla. Ei oo ihan paras idea, vaikka näidenkin vetolujuus on jotain 100 kiloa per kappale, eli periaatteessa se nyt kestää aika paljonkin. Mutta en tykkää jättää noin pelkkien reunapapareiden varaan, niin olisi ajatuksena tehdä tänne jonkin sortin niin vähän diagonaali tästä tänne penkin runkoon, eli tää penkin runkohan on ihan hyvin kantava, niin tähän saa aika tämmösen hyvän muotoisen kappaleen, jolla se kuorma kun tähän tulee, niin ohjautuu myös sinne. Eli ajattelin, että tähän laatikon molemmin puolin tuosta nelikulmaprofiilista tekisin semmoset. Mulla on sitä tuolla toisessa tallissa. Lähdetään siitä tekemään heittotasoa valmiimmaksi. Seuraavaan klippiin. No niin, pari näitä kappaleita, näitä vinotukia on nyt tässä. Ja nää menee tosiaan tänne näin. Eli toi kun on jiirissä, niin se tulee vähän tuolta yli näkymään. Tää siis täällä on mitään merkitystä ulkonäöllisesti. Nyt mun pitää vaan keksiä, että miten mä kiinnitän tän tänne. Se on ehkä suurempi kysymysmerkki, mutta kyllä me jotain keksitään. Jatketaan tästä, kunhan keksitään hyviä ideoita lisää. Pakko kyllä sanoa, että välillä tää veneen rakentaminen vähän koettelee, kun tippuu tossa tussia. Se tippuu tonne helvetin kouruun, johon on perälevy päällä, niin tonne perälevy alle niin, että sitä ei saa sieltä käsin. Eli täältä en saa sitä. Toisaalta niitä märkää paskaa siellä muutenkin. Niin. Sinne niin millä todennäköisyydellä? Kaikki on taas hieno. Jes, jatketaan. No niin, tuet on saatu tehtyä. Voi sanoa, että ei ollut mikään kiva ja pieni välinäppänen tonne väkertää noita. Yrittää noita kulmia saada kohdalle. Se on vähän, vaikka ei ne nyt niin millilleen tarvi ollakaan. Eikä oo tehty uivaa venenäyttelyä varten nää tuet tänne. Ne on kierrätyspaloja veneestä, vanhasta veneestä, kun on muutoksia tehty rakenteisiin, niin niitä vanhoja paloja. Vanhoja on kulmakki. Ja tosiaan tää on ihan vaan nelikulmaputkeen 40x40 ja 40x40 rosterikulma tuonne ja sitten täällä alla on myös, eli tähän putkeen on kulmalla kiinnitetty. Tuolta noin. Pääseekö sieltä näkemään? Tossa noin. Katsotaan. Joo. Tosiaan en lähde sälläköimään tämmösiä ylimeneviä kulmia, koska ei niistä oikeastaan mitään hyötyä. Mitään hyötyä tommosia lähtee niinku hivistelemään. Niinku tämmösiä piiloon jääviä rakenteita, joidenka ainut tehtävä on olla toimivia. Muistakaa, että toimivuus on aina tärkeintä, ei se miltä se näyttää. Tai mitä joku on siitä mieltä. Tää tulee kyllä kestämään nyt aika runsaasti. Koska jos mietitään tämmöistä niinku kuormitustilannetta, että tänne tulee kuorma, joka vie sitä alaspäin, niin nää estää myös sitä. Ja äkkiä miettisin, että no näähän ei paljon estä, kun ne on kuitenkin tuolla vinossa. Mutta sitten kun tässä on levyrakenne päällä, niin se estää tämän kansirakenteen sivusiirtymän jo molempiin suuntiin. Jolloin se kuorma, jolla se yrittää mennä alaspäin, niin se on täällä reunoilla ja tolla palkilla, koska ton ei tarvi ottaa sitä sivusiirtymää enää. Eli se hyvinkin suoraan sen jälkeen puskee tätä alaspäin, eikä enää mihinkään sivulle. Vaikka se tässä vaiheessa näyttääkin siltä, koska se levy jäykistää tältä kannesta. Vaikka se on sitä alumiinikomposiittia, niin kun se niittaa tohon, niin levyllä on semmonen taipumus, että se jäykistävät ominaisuudet on tosi hyviä. Mutta ei siinä. Nyt lähdetään sitten tekemään tähän vielä viimeistä poikittaista, josta tulee sitten
siitä viimeisestä poikkarista pitää tehdä sitten vielä näin päin oksia tohon noin. Ruvetaan sitä taikinoimaan. Seuraavaan pätkään. No niin, sitä alkaa olla toi etuheittosysteemi nyt sitten paketissa. Siihen tuli noin vielä tommoset lisätuet ja tänne päätyyn tuli tämmönen. Tämän mä teen vähän eri lailla. Kuvaa mihinkä sattuu. Tein tonne sahan love, että tää reunaprofiili menee tästä niinku lävitte. Tonne teen loven. Niin. Ihan hyvän näköinen setti siitä tuli. Tai no hyvä ja hyvän näköinen. Eihän tää mikä niinku sanottu niin uivaa venenäyttelyyn ei viedä, mutta ajaa asiansa. Senhän takia näitä tehdään. Että näitä pystyy käyttämään. Seuraavaksi varmaan otetaan pikku siivous ja ihmetellään, että mitä sitten tehtäis. No niin, nyt oli simuroituna. Elikkä siltä näyttää nyt tää runko. Tuolla reunoissa on nyt noin kellukkeen palat, jotka tukee sen reunan vielä siitä alukomposta. Pitkittäistuet on tehty. Penkille paikka on tehty. Ja penkki on pultattu siihen. Sitten kun mennään keulaan päin, niin siitä alkaa heittotaso. Ja nyt ei ole laatikot paikallansa. Sinne on tehty toi syvennys ja tänne on tehty syvennys ja sitten on tuo eturunko vielä tossa. Pitäis olla ihan jees. Voidaan me heittää tuosta. Vähän nyt joutuu asettelemaan. Ja mennä oikein, mutta onpahan sitten vähän tukevampi. Noin. Siitä sitten vaan todennäköisesti tämän episodin loppu. Elikkä runko on valmis ja siitä tuli ihan hyvä. Ihan hyvä. Vähän en olisi noin iso heittotasoa halunnut tehdä. Mutta nää on näitä. Kun toi pohja nousee sen verran jyrkästi, niin ei siinä oikein auta muu. Että sitten jos täytyy nostaa tätä lattiaa ja mä haluaisin nyt tähän veneeseen, että se olisi paljon laitaa, koska on pieni vene. Ja että se painopiste olisi mahdollisimman alhaalla. Se on toinen niin kuin tärkeä asia. Niin sitten jos sä nostat tätä lattiaa, niin tietenkin painopiste nousee. Ja sitä myöten siitä voi tulla kiikkerämpi. Eli mahdollisimman alas pitäisi aina saada paino. Eli esimerkiksi jos teette pientä moottorivenettä, niin paras olisi, että saisi sinne köliin paljon painoa. Että esimerkiksi jos tankin pystyisi tekemään lattian alle, niin sehän olisi ihan hyvä idea. Saa silläkin nyt 20 kiloa, 30 kiloa, riippuu vähän tankin koosta. Mutta ei siinä. Näillä eteenpäin ja seuraavassa jaksossa lähdetään varmaan levyttää sitten ja katsotaan mitä siitä tulee. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Täältä Häjyt Fishingiltä. Morjes!